keikalle peräjälkeen. Että jos mietitte vaikka 5 viikon kiertuetta, jossa on 3 keikkaa peräjälkeen, 5 viikkoa, 3 keikkaa, vapaapäivä, 3 keikkaa, vapaapäivä, 3 keikkaa, vapaapäivä, 3 keikkaa, vapaapäivä, niin se on sanomattakin selvää, että se oli myös kaikille bändin jäsenille raskasta. Ei ainoastaan mulle, mutta se oli extreme raskasta mulle, jolla oli tällainen ääni. No, eipä tässä nyt jaksa jarinoida enää yksin. Luon teille mahdollisuuden kysyä. Siis ensinnäkin, mä menen sinne konserttiin ja kuuntelemaan. Mä palaan halusta. Ja ei siis, mä oon varmaan äärimmäisen ylpeä siinä vaiheessa siitä, että mun tilalle on tullut joku toinen ihminen ja oikeesti hypännyt siihen niin kuin mun pöksyihin kaiken tämän 9 vuoden jälkeen ja tekee sen suorituksen siellä. Mä oon siitä ihmisestä tosi ylpeä. Ja mä koin sen, että tosi surullinen, että he eivät pystyneet sitä mulle. Anteeksi. Että he eivät pystyneet sitä mulle henkilökohtaisesti kertomaan. Kaiken tämän 9 vuoden hienon musiikkikokemuksen jälkeen. Monien ongelmien kautta, että ei pystytty enää kunnolla tekemään töitä yhdessä, mutta se, että se ilmasti mulle tällä tavalla tämä asia, niin se oli mulle kova pala. Se oli shokki ja se on sitä yhä. Että syy siihen, että lähdin Argentiinaan mieheni mukana, niin ei ollut se, että olisin lähtenyt kaikki ne asiat oli niin uusia asioita, että me ei niin kuin oikeasti pystytty näitä ongelmia keskenämme ratkaisemaan. Mutta ihan toisella tavalla. Ja mä annoin bändille ymmärtää sen henkilökohtaisesti. Mä voin nyt niin huonosti, että mä en pysty jatkamaan. Voin ja uskon siihen, että samaan lopputulokseen olisi päästy.